Joo, terve vaan. Ja sitten maistellaan yhtä tämän kevään uutuuslonkeroista. Se on aina varma kevään merkki, kun uusia lonkeroita alkaa kauppoihin ilmaantumaan, kun kessaa kohti mennään. Eli tämmönen Garage Hard Punch, miten tuolla asuttaa. Vinegar, grape ja ginger, eli viinirypäle ja inkivääri. Tämmönen tuote, Sinebrykoffin tuote. Juu. Pari muuta karakkeja on aikaisemmin jo testannut. Tämä on nyt uusinta uutta. Tuommoistahan se on. Tuommoista vaalleen vihertävää. Joo. Parran kasvatusoperaatio. Ainakin toukokuulle asti. Katsotte, että minkä näköinen sitten, että kehto voiko jatkaa. Mutta se siitä toistaiseksi. Pitkähän se vittusuti tässä olikin, niin nyt oli aika vaihtaa vähän tyyli. Mutta joo. Kohtalaisen makkeeta, ei liika makkeeta. Semmonen vähän viinirypäle. Rypäleinen aromi on. Inkivääri kylläkin aika minimaalisesti. Ehkä just ja just huomaa. Ja näin. Varmaan tähän niin jäätä laittaa sekka, niin paranneesi. Mutta ei huono. Silleensä ihan hyvä. Hyvän makuinen. Ei ehkä ihan niin hyvä kuin oletin, mutta kohtalaisen hyvä kuitenkin. Joo. Annetaan tälle tuotteelle 7,5/10. Juu.